No niin, morjesta vaan ja tervetuloa taas Juhireisin Karakelle. Tää olisi nyt tämmönen lyhytmuotoinen video tänne kakkoskanavalle, missä mä vähän selittelisin, että mitä kaikkea täällä on tällä hetkellä työn alla täällä pajalla. Aloitetaan tästä moposta, eli tässä on mun kaverin Honda CBR. Tää on se, millä käytiin Nordcupissa. Se täytyisi tästä siirrellä pikkuhiljaa talvisäilöön, eli se ei voi koko talvea tässä olla, niin se on kohta puoli lähdössä sitä pois. Täällä on tää uusin hankinta, eli Masai DP, tällainen projekti. Siitä olisi tarkoitus rakennella pikkusiskolle mopo ensi kesäksi. Eli siitä on tulossa videota tuonne pääkanavan puolelle. Eli tarkoitus on vähän purkaa se ja vähän huoltaa ja maalata ja tehdä kaiken näköistä pientä taikaa, että se olisi taas kunnollinen mopo, vaikka toimii se kyllä tälläkin hetkellä. Sitten tässä on tää KTM SMC690. Just tuotiin kaverin kanssa tää pakettiautolla tänne. Olisin vähän homma, kun ulkona jo niin liukasta, mutta just saatiin se ramppia pitkin työnnettyä pakun kyytiin ja tänne tallille. Tarkoitus olisi tosiaan siihen jossain välissä tässä lähiviikkona asennella tommoset piikkirenkaat, että nämä on just sopivat noille vanteille ja sitten olisi kyllä hyvä ajella talvella, että voi käydä vähän jäällä ajelemaan ja mahdollisesti vähän kadullakin pyöräyttämään. Ja muutenkin nyt niin mä oon saanut aika hyvin järjestelty tätä tallia, kun mä oon tehnyt tuohon itse tuollaisen hyllyyn kaverin kanssa. Ja sinne saa aika hyvin tavarat, eli siellä on YBR:n osia, YBR on toi romu tuolla takana, siitäkin tulee ehkä joskus video, en tiedä. Ja sitten tuossa on Kotarin osat ja Suzuki PV:n osat ja pari moottoria, eli aika hyvin on järjestyksessä tavarat. Tässä on tosiaan tää turbokromi ja se nyt ei ole hetken oikein edennyt. Siellä se ahdin möllöttää. Sinne pitäisi vielä vähän tiivisteitä laittaa ja miettiä muutenkin vielä vähän sitä öljylinjoja ja tällaista pientä. Ja tarrasarjakin siihen olisi tulossa lähitulevaisuudessa, mutta se on vielä vähän työn alla. Tässä nurkassa sitten taas on tää PSC-kolmipyöräinen driftraikki. Siinäkin on vielä vähän hommaa, mutta kyllä sekin etenee jossain välissä. Ei siinä oikein muuta, että täytyisi vähän ehkä toi perä tehdä uudelleen ja moottori laittaa kiinni ja keulaa ehkä vähän rempata, mutta siihen menee semmonen päivä, kun löytyy jostain aikaa, niin sen saa kuntoon. Ja täällä sivupöydällä on sitten vielä nämä Suzuki PV-moottorin osat, eli mä oon tässä nyt ottanut vähän kuvia näistä, niin en oo saanut näitä vielä pois. Mutta tarkoitus olisi nyt ihan pikkuhiljaa, kun saatais rahaa, niin voisin tilata siitä noihin osat tonne moottoriin, niin saa senkin sitten lyötyä nippuun tässä joulukuun aikana vielä. Eli tällaista kaikenlaista tällä tallilla tapahtuu ja näistä tulee sitten videota toki sinne pääkanavalle, mutta tänne kakkoskanavallekin mahdollisesti tulee aina silloin tällöin vähän kaikenlaista tällaista pientä. Ei mulla enempää ollut asiaa, eli kiitos videon katsomisesta, palataan asiaan.